tulossa tänne? Oletko tulossa? Eli ytään. Meillä on tämmöinen ohjelmanumero tässä. Tervetuloa. Mikäs nimi on? Marjaana. Mennään tänne eteen Marjaanan kanssa. Ollaan tässä nyt yhdessä Marjaanan kanssa ja isän teos on siellä ja tämä onkin meidän tähtiteos. Ja mä taas luen tästä teoksesta juhla-ateria lasten kanssa, öljyväri maalaus. Ja Teri Laaksosta lyhyesti. 29 vuotta ammattitaiteilijana, asunut latinalaisessa maailmassa 39% elämästä Meksikossa ja Espanjassa. Teri Laakso syntyi Turussa 1965 taiteilijaperheeseen kotiin, joka oli kokonaisuudessaan pelkkä ateljee. Tämä vaikutti siihen, että Teristä tuli taiteellinen niin musiikissa kuin piirtämisessä. 70-luvulla Teri kävi kuvanveistäjä Simo Heleniuksen taidekerhoa. Suurena vaikuttimena ammattitaiteilijaksi ryhtymiseen vuonna 1985 oli edesmennyt ystävä Jan Palmu, Juhani Palmu, veli. Terin äidin täti oli Kupittaan Saven matrikkitaiteilija Eila Juhola Karttunen, jonka mies oli kuvanveistäjä Kalle Karttunen. Myös sukuyhteyksiä on äidin puolelta. On Väinö Aaltosen oppilas Mauno Lindholm vuonna 1929. Heillä oli muun muassa yhteisnäyttely Tukholmassa ja Oslossa. Vuonna 1993 Teri Laakson taideteos Auringon kukat pääsi Suomen tasavallan presidentin taidekokoelmaan. Teri osallistui Espanjassa 1995 Orpojen lasten hyväntekeväisyyteen sekä Turussa vuonna 2003 syöpälasten hyväntekeväisyyteen. Sekä on nyt ilo jälleen hänellä päästä auttamaan lapsia lastensairaalan tukemisen kautta täällä taidetta. Tämä taideteos on öljyvärimaalaus sekä Terin uusinta naivistista tyylisuunnasta. Tämä on arvokas taulu ja tekijä on siis myöskin tasavallan presidentin taidekokoelmassa. Nyt me aloitamme tästä muuta. 450. 450 ja siellä herra 12. Mennäänkö 50 vai 20 eteenpäin? Mennään nyt 20. 470 on seuraava. 450 tarjottu, 470. 470 löytyykö? 470. Sitten mennään 450 ensimmäinen. 450 ensimmäinen, toinen, 450 toinen, 450 kolmas kerta myyty herralle 12. Thank you.